Hello! Terveiset täältä Jyväsjärven rannalta ja täällä ollaan lenkillä. Nyt on viikko koulutuksen alkuun ja elikkä viikon päästä perjantaina alkaa koulutus ja innolla kyllä ootan, että nyt tässä on omatoimisesti vähän treenattu tähän asti. Ja nyt sitten alkaa se koulu silloin, että aika oottavainen fiilis on että tosi mielenkiinnolla ootan, että mitä tapahtuu ja mitä on edessä. Että vähän on, tai aika paljonkin on tutustunut niihin ennakkomateriaaleihin, mitä sen netistä löytyy ja niitä on sitten opiskellut ja katsellut ja tässä omatoimisesti on nyt kuntoillut kans ja että nyt on painoakin saanut tippumaan jo 6 kiloa tässä 8 viikossa, että ihan hyvin, että mielenkiinnolla odotetaan mitä tapahtuu viikon päästä.